taas pelivuoro, hyvä haka huutaa kuoro. Hakan vuoro on taas näyttää taidot mestarin. Vastustaja tekee muurin, haka näyttää ken on suurin. Tervetuloa Hakan Mustavalko TV:n pariin. Tehdään videootteluennakkoa tulevan lauantain Pirkanmaan derbystä. Haka vastaan Ilves kello 15.00 Ratinan stadionilla. Eli Haka vastaan Ilves, mutta toki Ilves Haka siis kyseessä. Eli Haka matkustaa vierasotteluun vieraana ja ennakkoa tekemässä tällä kertaa entistä joukkuetta vastaansa pelaava ja kasvattaja seuraa vastaan pelaava Janne-Pekka Laine. Moikka. Moi moi. Minkälaisia fiiliksiä on matkata tuonne Tampereelle Ilvestä vastaan pelaa? No ihan hyvät fiilikset, kiva mennä sinne ja näyttää tota, että kuka on Pirkanmaan herra. Lyhyt ja ytimekäs, mutta se on just näin, niin se pitää ollakin. Tosiaan sä oot Ilveksessä saanut jalkapallokasvatuksen juniorivuodet siellä pelannut ja vähän miehissäkin, mut nyt jo toista kautta Valkeakoskella sit löytyy juuria vähän täältä näin, niin tämmönen henkilökohtainen kysymys, että onko se sydän nyt jo enemmän mustavalkoinen kuin keltavihreä? No varmasti molempia löytyy vähän, mutta kyllä Haka on aina semmoinen ollut, että täällä se into futikseen on löytynyt, kun on ollut katsomassa pelejä ja muuta pienempänä, niin kyllä Haka on aina ollut iso juttu kyllä ja ollut ihan sairaan hienoa päästä tänne tää viimeiset 2 vuotta pelaa. Pirkanmaan derby varmasti sytyttää monet Hakan joukkueessa, mutta uskotko, että sulla varsinkin on erityinen lataus Ilvestä vastaan, isompi kuin muilla kenties? Joo, kyllä varmasti, ja oli se kauden eka pelikin, niin oli kyllä hirveä lataus siinä, että toivotaan, että saadaan samanlainen lopputulos, ja joo, kyllä se on kiva päästä näyttämään sinne Ilvekselle, että Hakalla kulkee ja Haka on parempi. Mites löytyykö sieltä joukkueesta vielä jotain erityisen rakkaita pelaajia, ystäviä kenties taustoista? Tai? Joo, on siellä paljon samoja tyyppejä kanssa, kenen kanssa tullut vietettyä aikaa. Almeenin Mikael esimerkiksi, niin pitkään pelattu. Ja sitten taustat on pitkälti samoja kyllä. Ja, mutta paljon on semmoisia henkilöitä, jotka on uralla vaikuttanut kyllä. No, onko Ilves semmoinen joukkue, mitä seuraat ehkä enemmän kuin muita veikkausliigajoukkueita tässä Hakan ohessa tietysti? Joo, kyllä se on aika usein. Kyllä se sarjataulukko on kattoa, että yksi juttu on, että meidän pitää olla Ilveksen yläpuolella. Että kyllä se on semmoinen mielessä. No niin. No tällä kaudella on ollut mukava katsella sitten sarjataulukkoa. Joo, mutta pitää se niin kanssa, että nyt on tärkeä matsi ja siinä on isot pisteet jaossa. Joo. No miltä Ilveksen kausi on sun silmään näyttänyt? Miten heillä on mennyt? No aika sillai ailahtelevaahan se on ollut, että välillä on ollut aika synkkiä hetkiä siellä kanssa, mutta nyt oli maalirikas voitto just Maarianhaminassa, että kai siellä on nyt siitä saanut vähän itseluottamusboostia koko jengi varmaan. Sanoit, tuossa äsken jo mainittiin, että Hakalla kulkee tällä hetkellä, niin minkälainen, olet varmaan nollannut jo tuon sunnuntai HJK-ottelu, mutta minkälainen meininki on nyt treenissä oli sitten? No nyt meillä vähän keskityttiin tähän palautumiseen ja näin, niin, mutta joo, ei, sitä ollaan nyt analysoitu ja käyty läpi ja se annetaan sitten olla, että se ei nyt synkkä 10 minuuttia, joka ratkaisi käytännössä matsin, niin ei sitä. Virheet on katsottu ja niistä on opittu ja nyt mennään seuraavaan. Ja vastuus on tietysti eri kuin sunnuntaina oli täällä. Joo, kyllä, ja siis ei nyt. Itseluottamus ei voi lähteä yhden tuommoisen matsin jälkeen, että siellä on aina se seuraava matsi, mitä kohti mennään. No minkälaista ottelua sä ootat lauantailta? No kyllä se varmasti on intensiivinen ja kovaa kaksinkamppailua. Siinä ajattelen, että lujaa saa kyllä mennä tilanteisiin. No mihin se tulee ratkeen se ottelu? Haka voittaa luonnollisesti, sitten ollaan samaa mieltä, mutta no, varmasti, mikä se ratkaisee? Varmasti semmoiset kaksinkamppailut varmasti tuo siinä vähän niin kuin se semmoisen, että kumpi nyt on niskan päällä tyyppisen. Että kyllä mä luotan, että kun me mennään peliin sen verran kovaa, että voitetaan kaksinkamppailut, niin siellä menee Ilveksellä vähän upupöksyyn tai mitä ikinä. Saadaan sitten pallohallintaa ja sitä kautta painetta. Kyllä mä kaksinkamppailut on varmasti semmoinen,
aika ratkaiseva tekijä. No, mutta lauantain jälkeen sovitaan. Lähdetään siitä, että Haka on edelleen siellä niin kyllä. Selvästi Ilveksen yläpuolella vielä enemmän kuin tällä hetkellä. Tuleva lauantai tosiaan Tampereella Ratinan stadionilla Ilves vastaa Haka pyörähtää käyntiin kello 15.00. Ratina on lähellä Valkeakoskea ja miksei muitakin ympäristöpaikkakuntia. Sinne kannattaa lähteä ääneen kannattamaan Hakaa voittoon, jolle pääsee paikalle, niin Ruutu Plussasta sitten otteluseurantaa. Se näkyy siellä aivan samalla tavalla kuin kaikki muutkin Veikkausliiga-ottelut tällä kaudella. Hei, paljon kiitoksia Jape ja tsemppiä Ilveksen kaatoon. Jes, kiitos, kiitos. Taidot mestarin, vastustaja tekee muurin. Haka näyttää, ken on suurin. Siinä onkin miettimistä muille kerrakseen. Hei, hei, hei. Haka pelaa, eikä pelkää. Antaa aina muille selkään. Ottaa aina pinnat kotiin.